Nyt minä kerron teille sellaisen tarinan, että te saatte pitää tuoleistanne kiinni. Ja minä luotan teihin ja kerron tämän tarinan vain sillä eholla, ettei yksikään teistä kerro tätä eteenpäin. Lienee sanomattakin selvä. Tuo punapää tuolla ladan takana on meitsi, eli Teppo. Tuo toinen taas on mun paras kaveri Rane. Juttu alkoi siitä, kun meillä oli just alkanut kesäloma. No heti ekana lomapäivänä Ranelle soitti joku mies, joka väitti olevansa sen enopuoli. Me ei tietty miehestä mitään, mutta kun se väitti niin kiveen kovaa, niin pakko vaan tuli uskoa. Se oli tulossa paikkakunnalle hoitaa liikeasioitaan ja kysyi, että voisiko se olla meillä muutama yö. Eihän tuo minun mummo vanha kämppä mikään iso ollut, mutta päätettiin silti ottaa mies kyllä. Mentiin sitä sitten hakkeen asemalta niin kuin oli sovittu. Moro! Moro, mä olen Albert, niin kuin te vähän fundeerasittekin. Niin varmasti, me Rani. Tere. Tere. Teppo. No mites matka meni? Mahdottoman hyvin. Mä oikasin tuolta Kolarista, mutta oikeasti minä asun Övertorneolla. Ha. Sulla on aika mielenkiintoinen lemmikki. Joo, ja se on rohki helppo hoitoinen, leitä söötä på svenska. Se sanoo tuolle liikkeessä, että se on laboratorion nouteja, nimeltään Rekku. Rekku! Näyttää kyllä minusta vähän enemmän lampaalta. Se asuu meillä sitten tuolla takapihalla. Lähdetään menemään, niin emme koko päivää tässä asemalla. Anna meitsi taluttaa lammasta. Tulepa Rekku. Nyt Rekku mennä. Tule Rekku, hyvä. Olisiko teillä nälkä? Joo. Etsi voisi ainakin hakea jotakin hampurilaista. Haetaan Haaparannalta. Joo, mä oon rohki vastaan syönyt, että mä ottaisin vähän pienempää. Miksi se pitää huuattaa niin paljon tätä autoa, kun lähtee liikkeelle? Kakkonen on ainoa, millä pääsee liikkeelle. Onko tämä mulle? Oh. Barnbox. Miten tämä on mahdollista? Kläpitte ateria. Hyvä Rane. Eikö sulla ollutkin ihan vaan knaftin eläkä vai mikä se oli? No joo, eikä mä nyt ois nyt kläpitte ateriaa tarvinnut ja lelukin vielä. Pyhä aikuinen mies hyvä frisbeen tarttia. Niin, mikä sinun nimi olikaan? Alberti. Ai Pertti. Ei vaan Alberti. Voitaisko me sanoa sua Pertiksi? Jos meikästä ainakin kuulostaisi paljon luontevammalta kuin joku Albert. Niin oiskin. Me tehdään kuule sinusta kunnon suomalaismies Pertti. Joo, se on miten vaan haluaa, että se edes spelar ingen roll på svenska. Joo. Selvä. Elikkä täten julistan kauan menossa oleen Ranen enon. Eikon eno puolen. Ja enon puolen kutsuttavaksi Pertiksi. Ja se, joka tästä lähtien häntä kutsuu muuksi kuin Pertiksi, niin joutuu tekemisiin minun ja Ranen kanssa. Niin, oliko se niinku me äitin velipuoli vai mikä se oli? No suunnilleen sillä mulla on tuolla släktibukki mukana. Mikä? Sukukirja. Jaa. Saat muuten majoittautua tonne perähuoneeseen. Voin nukkua tuossa sohvalla. Niin muuten, käynkö me tänään kattoo sitä syyleriä? Ei käy. No miksi? Kun ei se ole auki tänään se paikka. Vasta maanantaina. Crocodile 45 gas repellent bootsit.
Tilaamalla nyt uudistetut ja nykyaikaiset kaasuiskun vaimentimella varustetut krokotiilinahkapuut voitte tekin kulkea kestävän kehityksen terävimmässä kärjessä ja olla yksi meistä onnellisista. Kulje siis kanssamme kohti parempaa huomista ja valoisampaa tulevaisuutta. Hyvä juttu. Täällä on Albertti täältä pohjoisesta. Haluaisin tilata muutaman Niin, Albertti, niin ihan pohjoisesta, että teillä on sen verran kuppalin ohjelma, että ei mitään kukaan tilaa. Moro. Ethän se ei tajua tosta yhtään mitään kohti parempaa huomista meidän kanssa, joo, ja kestävämpää tulevaisuutta. Mitä toi sinusta tarkoittaa? No oleks se nyt ihan knapsu? Mehän saan tilata mitä mä itse haluan ja oman harkintani mukaan. Tajuan. No viikonloppu vierähti sitten tutustuessa tähän ylitorniolaiseen kummajaiseen ja vihdoin koitti sitten maanantai. Lähettiin Ranen kanssa kattelee uutta Syylärjämeen latuskaa, kun se oli niin räjähtämispisteessä. Tarkoitus oli lähteä sille reissuun, mutta pakkohan se oli eka kuntoon saa. Perttikin lähti messiin ja kun meillä ei ollut mikään kiire, niin päätettiin käydä ihan kohteliaisuudesta hoitaa sen asian tekaan. Onko muuten enonpalainen urheilumiehiä? Minä en juokseko hengen herässä. Ihme äijää. Ihan hyvä äijä se on. Se vähän omalaatuinen, mutta... Ai vähän. Lammas, jonka nimi on Rekku. No onhan noita muillakin. Laboratorion noutaja. Olisiko silti voinut ohjata senkin hotelliin tai muualle, kun se on kuitenkin meidän lomasta pois. Ei, kyllä nyt pari päivää aina jaksaa. Paljon se muuten maksaa se Syyläri? En mietiä. Niin, no tuskin se kovin kallis. En mie kyllä lähde yhtään minnekään tällä niin kuin se on vaihdettu. Onko se tunkki muuten tuolla peräkontissa? Mie katoon, onko se tunkki. Eikä sitä nyt tarvitse. Pertti juokse. Se on oikein. Laita nyt sinne, että päästään lähtemään. Menee nyt. Auto käyntiin. Koko ajan yli. Nosta ne nyt sieltä. Mitä se värkkäät? Kun pane nyt sinne. Nosta itse, no. Kuule Rane, nyt me tiedä. Kaasua! Sitten oksa. Ilmalla menossa! En mieti. Jatka se suoraan. Mie kerran tuon. Ääliö! Kakkonen kokkaa väkää.
Olipa vain fiksu idea. Niin. Mites me se auto saa? No kai se Pertti tuo sen. Luuleeko se tosiaan, että Pertti mukaan tuo sen tänne? No en tiedä, mutta... Onko vielä hyviä ideoita? No ei varsinaisesti, mutta... Kyllä mielellä ainakin karkuun. Nyt tuli kuningasajatus. Otetaan tuo. Nyt Rane rattiin. Tätä! Joo. Olipa vain kuningasajatus. Joko me saan sen? Tää pelleilee tämä oikein on. Hiljaa! Tää on ihan naurettavaa. Läsautanko me? Rotat. Teillä on perjantaihin saakka aikaa hankkia ne rahat. Keinolla millä hyvänsä. Nilviäiset. Jokaista myöhästynyttä päivää kohti yksi omainen katoaa. Ja näistä asioista ei puhuta sitten kellekään. Varsinkaan kytille. Yhtään. Ilmoitatte heti mulle, kun rahat on valmiina. Sen jälkeen minä kerron teille, miten luovutus tapahtuu. Mistä tässä on niinku oikein kyse? Nyt mä kyllä läsautun. Malta vähän. Ja aivan turha paeta tästä mennekään tältä seulta. Ja löydetään kumminkin. Onko se sillä lailla, että me ei ruveta Ranekasta, niin minkä sä kolee? Hiljaa, eikö se sana kuulu? Nyt palaa pinna mulle. Aikaa perjantaihin, ei sannakaan kytille ja vaihtu rahasumma 50 000 euroa. Ulos! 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 Me ei lähdetä yhtään mihinkään, kun alat selittää. Mitkä 50 000? Joo, se on Pertti aivan turha istua ja kököttää siellä. 5 päivää on sen verran lyhyt aika, että me voidaan Tepon kanssa lähteä tästä vetämään omalle lomalle ja se voi tehdä tänne. Niin, ja voisit vaikka saman tien hyppiä ulos sieltä autosta, niin päästään lähtemään. Ei se auta. Teidätkin on nyt leimattu niiden mustalle listalle. Ala sitten kertoa, mitä tää koko juttu niinku koskee. Mulla on aika vahva tunne, että tää ei liity meihin mitenkään. Lähdemme kämpille. Katsomme sitten mitä voimme tehdä ja vietetään siellä lisää. No niin. Aimo, eli tämä vanha mies on seudun isoimpien yritysten omistaja. Päällisin puolin se on rohki, rehelliseoloinen bisnesmies ja nauttii kaikkien luottamusta. Mutta oikeasti se on täysrikollinen ja mahdollisimman vilunki ja sutkimies. No yritystensä rahoilla se sitten rahoittaa pimmeitä puuhiaan. Niin, ja se on älyttömän tarkka omasta julkisuuskuvastaansa. Siis osaa kyllä peittää toimintansa hienon ulkokuoren alle. Se konepistoolimies siinä sen vierellä on sen poika, Kauko. Läsautanko?
Se on aina mukana joka paikassa ja se on Aimolle tosi tärkeä. No miten siihen itse liityt tähän juttuun? Me ei ole justiinsa tulossa siihen. Meidän itse tuolla Evertonella töissä ja meillä Aimon kanssa siellä sellainen diili. Minun piti sitten käydä hoitamassa maksu siitä hommasta täällä Aimolle suoraan käteisellä. Eli sut itsekin ihan täys roisto ja sutki ja vilunki mies. En varsinaisesti, mutta sanotaanko näin, että nämä hommat ovat monesti vähän rajoilla. Me olen vaan tämmönen välikäsi, joka hoidaa rahat perille. Justiin joo. Arvaa kahdesti, kiinnostaako minua ja Ranea sekaantua teidän johonkin hämäräbisneksi? Hei, mutta te olette sekaantuneet jo. No mikähän tekee tässä ollaan sitten niinku kaulaa myöten kuseessa? No mie meni maksamaan yhtä kauppaa. Vein Aimolle rahat salkun, se kaikki olisikin mennyt vallan mainiosti, ellei mie olisi puottanut yhtä vaasia siitä sivupöydältä. Paskaksi meni. Ja se sattui olemaan joku antiikkimaljakko. Keräilyharvinaisuus. Shuttanaksa. Kuule Pertti, sulle pitäisi oikeasti antaa selkää. Ehdottomasti. Mutta se on vaan rumaan näköistä, kun iso mies itkee, niin tällä kertaa ei viiti. Ja siltikään mä en ole valehdellut teille yhtään. Mä olen oikeastikin Raneen enopuoli ja kaikki mitä mä olen puhunut teille totta. Det stämmer på svenska. Ja kun Pertti kerran oli saanut suunsa auki, niin sillähän riitti tarinaa pitkälle yöhön. Se kertoi maat ja mannut, eikä meille kyllä jäänyt epäselväksi, kuinka syvällä kusessa me oltiin. Voitte hyvin kuvitella, tuliko sen jälkeen vielä uni. No eihän se edes tullut. Lähdetään saman tien karkuun. Se muista mitä se äijä sanoi. Kaiken lisäksi tuo meidän lada on ihan tuhun. Leviää jossakin Kemissä. Sitten me kävelee suoraan poliisilaitokselle. Niin sä et muista mitä se äijä sanoi. Muista, mutta ei paljon kiinnosta tässä vaiheessa. Me en ainakaan ota sitä riskiä, että saa kuulan kalloja jossakin Kemin maassa. Nyt lähdetään. Anna tulla vielä kerran läpi. En kom till. Pertti, älä oo niin mielissä, että mulle vastako idea. Eli jos me saatais pöllittyä pari hienoa autoa nopeasti ja myytyä ne saman tien eteenpäin, niin me saatais ne rahat kassaan melko nopeasti. Tajuat? Tuntuu jotenkin niin hullulta, että tuollainen voisi onnistua perjantaihin mennessä. No onko parempia ideoita? En me usko ainakaan, että me ollaan pankkia ryöstämässä. Me laitetaan Pertti ryöstään pankkiin, koska sen syytä tämä koko homma on. Te olette kyllä aivan päästänne vialle. Önti hyvyydet. På svenska. Kyllä me saatais myytyä niitä autoja. Me voitais tehdä sillä lailla, että voisitte käydä kyselemässä niitä miehiä. Ja mie voisin koittaa selvittää niitä autoja, joita te voisitte pölliä. No tehdään mä niin. Eikä kun Pertti voi käydä kysellä niitä hämärämiehiä ja kyllä me voi yhtä hyvin jäädä tänne lukkeen autolehtiä. Ei, kun lähdetään me kahdestaan, ei tästä muuta tuu mitään. Justiin joo, elikkä on the road!
Ei meinannut millään onnistua. Ei edes Haaparannalla. Meinasi alkaa palaa kääpä, mutta sitten törmättiin aika mielenkiintoiseen tyyppiin. Teilläkö oli ongelmia? Lähdetään tuolle sisään. Ei vitit tässä ulkona. Vai Haaparannalle te menitte? Olisitte tullut heti tänne, hyvät pojat. Niin, ette osatu tarvimaan venettä ja traileria. Ihan kylmää tavaraa. Te olette sen näköisiä miehiä, että tarvitte veneen kohta. No niin, tunnen minä yhden settivekin. Joo, siinä on luotettava kaveri, eikä se nyt linnassakaan, ja koskaan se ei ole antanut ilmi asiakkaita. Se on paras. Luottakaa siihen, se hoitaa kyllä kaikki on. Mulla olisi kyllä taulutelevisio, läppäriä, kännykkää, kaikkia tämmöistä pikkutavaraa roinaa, mitä on jäänyt yli. Lisääkin löytyy, jos tilaatte. Eikö anna nyt vaan se numero? Eikä mikään kelpaa. Tuossa on numero, äläkä näytetään kellekään muulle, häviä heti kun oot soittanut. Ja minä en, pojat, ole teitä koskaan nähnyt, ettekö te tunne minua, ettekö te ole käynyt meillä koskaan. Sovitaanko näin? Rane soitti siihen numeroon saman tien ja heti tärppäs. Sovittiin tapaaminen sen hepun kanssa ja meitsi näki, että vaikka Rane kuinka yritti olla oma itsensä, niin oikeasti se oli ihan paineissa. Kyllä muakin vähän jännitti. Saapa nähdä. Ai mitä? Niin, että sehän voi olla kuka tahansa kävelijä tuolla. Mistä sitä tietää, mikä se on? Tuskin tulee kovisella meiningillä. Oho! Ota ihan iisisti, anna mie selitä niille. Onneksi Rane selitti sille meidän tilanteen sen verran hyvin, ettei meitsin tarvinnut kuin seisoa ja pälyillä. Oli nimittäin sen verran kusisukassa, ettei meitsin jutusta olisi tullut mitään. 2 autoa, mikä pitäisi hommata ehdottomasti. Minä toimitan autot asiakkaille kyllä. Onnistuuko? Jos nämä saatte hommattua 2 autoa, ne olisi tärkeitä. Se on 50 000 on teihin. Ja sen mä vaan sanon teille sitten, että jos kusetusken makua tulee, niin huonosti käy. Mulla muutenkin ihan kusessa, että ei tulisi kyllä ihan heti mieleen. Miten me näistä tuodaan teille, jos me saadaan pöllittyä yleensäkään? Ja soitto sitten riittää, pojat tulee vastaan ja turva kiinni sitten tästä asiasta. Kyllä me ollaan hiljaa. Voit kyllä luottaa. Saapa vaan nähdä. Elikkä me mennään Ranen kanssa ensi syönä vähän autokaupoille. Ja siihen nukuttaanko porsas sitten ensi syönä. Ja muistakin pyytää iltarukouksesta sitä jahtionnea Ranelle ja Tepolle. Mutta ettehän te pääse edes niihin uusiin autoihin edes sisälle, niissä on biil-alarmit ja ei tarvii muuta kuin koskea niihin, niin alkaa huutaa. Näytetäänkö me sinusta siltä, että me oltais niihin jonkin sorkkaraualla menossa sisälle? No miten se nyt on? Voi kuule, Rane pääsee vaikka jätskin tikulla panssarivaunuun, jos se haluaa.
Se ei ole ongelma eikä mitkään meille päästä sisälle, niin on me nyt sen verran, että jotenkin töiksemme rämpään autoja ja mööpeleitä ja traktoreita. Oli ne sitten joku piilalarmikin vai mikä se oli. Vastaan, niin saa auton perään. No, pojat tulee ihan justiinsa. Menkää sisälle. Mä annoin settiväkö numero muuten Pertille. Haittaako se? En mä tiedä. Mitä väliä? En mä tiedä. Loistavaa, pojat. Hieno homma. Nämä autopojat tulee tarpeeseen. Mulla olisi pojat tällaisille enemmänkin hommia. Vastaavanlaisia, jos kiinnostaa. Ei oo meidän juttu. Sori vaan. Joo, annetaan olla. Siinä on se 50 tonnia sitten. Parempi olla. Parempi ja parempi. Mennäänkö vielä turpaa, ha? On siinä, on ihan oikeasti. Eihän me nyt olla pojille keljuja, eihän. Joo, mutta loistava homma, että saatiin kaupat tehtyä. Sitä samaa. Me pistetään autot menemään Eurooppaan välittömästi, saahan homma alta pois ja kondikseen. Se on moro. Mites sanot? Katoppa sinne kassiin. Sillä on pieni ylläri sulle. Mutta voi mahdoton, ootte te vaan aikamoisia sämmöjä. Himla bra. En kyllä tajunnut, mutta sinun on parempi olla iloinen, onnellinen ja tyytyväinen. Mitä biilejä on saanut vuokittua? Tuommoisia pari. Kohta vie rahat sille läskille ja sitten kuule on the road. Elämä eessä ja hymyilee taas. No kun sitten lisääkö rahat on viety? Nyt Teppo puhuu vähän mutta asiaa. Häntä peritti kuule puurolle niin vähän kamat niskaan. Teistä niin äkkiä näitä saitte. Tää sulle kuuluu. Ei ollut tärkeää, että me hommataan rahat ja sillä selvä. Tässä kaupungissa mulle kuuluu kaikki.
Rahat on kuitenkin nyt siinä, niin kai se on selvä homma. Ja me laitetaan nyt lomalle Renen kanssa, kun lähdetäänkin. Paljon kiinnostaa enää tämmöiset hommat, niin sillä selvä. Lää kuule poika soittele poskea kuule tässä talossa. Käy äkkiä kuule kalapoti. Me ollaan Ranen kanssa sen verran kiireisiä kavereita, että mitä tämmöiset hommat enempää kiinnosta, niin sovitaanko, että me lähdetään menee? Menkää lomalle ja menkää kauas. Voi että mua sieppaa tommoset kakarat. Sieppaako sinuakin? Kumpi ai Arne? Anna ajaa siihen, emme jaksa. Emme. Kyllä mie voin sutkin ajaa. Et voi. Pumppaako Peke penaa? Niin, että salilla käytkö? No sen väliempää urheilulajia saa kyllä hakea. Rane, kato! Tätä ei kyllä saatu kuin kerran elämässä. Voi, tämä ei ole kyllä ollenkaan harvinaista. Saisiko tulta? Totta kai meillä löytyy tulta. Missä se on? Tunkkia, mä kysy ehkä mitään sytkäriä. Ei oo tunkkia, ei ole. Selvä. Kerran elämässä. Nimenomaan. Mitä sitten Teppo takapenkille? Ai niin, se oli tuo ykkönen rikki. Onko siellä kuunnellut teknoa? Koputako tuut sisälle? Teknoa. Mitään teknoa kuunteleko? Ikivihreitä kuuntele tässä. Poika. Katsoppako isästillä on tässä uusia pyssyjä. Kuule, mitä miltä se olisi tuommoista? Kuule, tuommoista. Kato tuossa tuo Maksimi konekivääri. Ai kuule, se voisi olla matka. Kato, kun panisi tuohon kuule jalukset tuon pöydälle, kahvoista kiinni ja siellä oli se nappi kesken ja siitä kuule tu. Mitä sanot? Jos joku alkaa pottuille vai lasauttaa. Pöliä. Koristeeks tietenkin? Jaa. Iskä, voisiko tähän tilata rumpulippaan? Tähän tolppalippaan ei mahdu tarpeeksi panoksi. Osmo, hei tuoppa se rumpulipas sieltä kaapista tänne. No niin, saat mennä. Kato, poika, tässä on semmonen. Vähän kuule siisti. Tiedätkö mikä ei olekaan kovin siisti? No, mitä? Saisiski. Menisikö vähän pimputtomasta? Meillä olisi vähän asioita tuossa, kato. Kaiken valvomisen ja pakonjuoksun jälkeen oli vihdoinkin mahdollisuus nukkua. Kun minä heräsin, oli jo pitkälle iltapäivä. Rane reenasi penaa ja habaa. Enemmän habaa. Se väitti aina, että se on hyvä keino purkaa paineita, mutta me voisin vaikka väittää, että siinä on jotakin muutakin. Tuu kohta varmistaa.
Mä tarvin kunnon pumppisarjan tuolla tangolla kohta. Joo. Huomenna sitten latuska kuntoon ja lähdetään menee. Missä meidän lada muuten on? Ei näkynyt tossa. Pertti jätti sen tuohon tien varteen. Eihän se osannut sillä ajaa yhtään. Aiku niin joo. Missä se Pertti sitten? En minä tiedä. Kai se on ulkoiluttamassa sitä lammasta tai jotakin. No niin läsky, lähdetään rauta nousemaan. Lää naurat. Eikö etkä saa paremmin akkerepintaa, kun meikä morkkaa samalla. Rumaa! Läsky! Väännä, sellulitti! Vielä kerran. Meidän mummokin nostaa paremmin kuin sinä. No miehen kyllä et vie tota yhtään minnään. Ja sen kyllä huomaa. Ja kyllä on vaan pinnallista touhua. Kun tarpeen tulee, niin lihasta se Perttikin tottelee. Lihaa! No joo on. No niin. Ajattelitko muuten milloin lähteä? Mie en tiedä tarkkaan, mutta tässä lähiaikoina kai. No Venäjät ainakin Ranen kanssa huomenna menee, niin kyllä sekin viimeistään silloin lähet. Lähdetään käymään lenkille. Se on pikkurundi vai? Älä. Ketä ne vois olla? Hei. Tämä on selvä homma. Tuleeko sinustakin ne rahat vähän kumman nopeasti? No totta muuten höpiset. Voi nyljetty. Tämä ei vetele enää yhtään. Iskä, mie voi lähteä lasauttamaan. Älä hoppuile. Tämä hoidetaan hiljaisesti. On jo pikkunen idea, kuettiin jos tehdä. Meniskään tänä iltana vielä junia. Eikö me näytäkään meidän latuskalla? Ei, kun Pertille meinasi. Aiku joo. Vai onko jotakin sitä vasta, että potkastaan Enon puolikas juna ja lähdetään ite naisiin? Potkastaan äijän junaa ja sanotaan kuskille, että vie Siperiaan. Kieltämättä lähtisi jollakin muulla sinne reissun kuin ladalla. Niin kun se poksataan ennen kuiva, niin me... Siksi just. Se on maailmankuvakin aika kapea, kun aina tässä matkassakin alkupuolella. Jos sitä hajoo ihan mitään, niin mie kyllä räjäytän sen. Sitten liftaa vaikka puoleen. Minun puolesta. Mitkähän live-roolipelit täällä on menossa?
En oo koskaan ymmärtänyt larppausta. Enkä ymmärrä. Nyt kaipas kuningasajatusta. Nyt mietiä. Pertti! Tiedättekö mitä tapahtuu, kun tökkii kepillä ampiaspessää? No, eiköhän ne ala pistele. Aivan oikein. Ja alkaa pistelemään. Ei se oo täällä. Mitä me tehdään? No, kai me lähdetään vetää täältä. Ja mua ei kiinnosta pätkää vertaa, hoidetaanko tämä homma hiljaisesti vai ei. Ihan liikaa kustu reisille jo tässäkin hommassa. Nyt on tärkeintä, että luutuatte pois ne rotaat maailmankartalta. Olen puhunut, voitte mennä. Koko jengi mukaan sitten. Rane! Kuule Rane, se on kerrankin Pertistä jotakin hyötyä. Meinaatko se oikeesti mukaan käyttää noita? No multa ei 2 kertaa tarvitse tämmösen jälkeen kysyä, että käytänkö vai ei. Hei iskä, No, nyt minäkin voisin mennä lasauttamaan. enpä tiedä, kuule tälle taitaa tulla parempaa käyttöä nyt. Kuule, siellä oli rätkiä tuolla takapelä. Käypä kattoo, kuule, voisiko jotain ampua sieltä. Tuolla on silmäkiväärikin. En anna. Sillä on kassissa ainakin 5 näitä lisää. Osaaks siis käyttää noita? Mitä? No minne me sitten lähetään? Sitä mietin. Kohti parempaa huomista. Hei muuten, Tää?
Jäiköhän kahvinketin päälle? Ai niin. Käykö me kattoo? Meikään kattoo varmuudeksi, ei sitä viti jättää. Eikö myytiin viimeisenä? Me panin kiinni se. Aina sitten. Apinata ja karkuun. Justiin joo! Itse! Tulee! Nyt antaa auto. No ei varmasti. No mitä mahiksia meillä on? Tämmöisellä hyvää. No siihen sanoit, että se osaa käyttää ja se osaat ja hallitte kaikki kyllä. Kato tuonne, vitsi. Kato. Me en oikein luota tuo. Mie luota. Loistava idea, Teppo. Kuuluu ehdottomasti kuninkaallisten ideoiden joukkoon. Tai ehkä meidän lippu vai ollut tarpeeksi valkoinen. Kiitti.
Joo. Mites edetään? Oliko tässä ne noin 5 lipoista? Ne taisi jää sinne laddaan. Haetaan paikkaa. Suojaa se meme ekan. Hyvin suojattu. No enkä meikäni joka paikkaan näin. Nyt on loistava paikka. Täys motti. Ei me päästä tästä minnekään. No niin, mikä on seuraava suunnitelma? Kyllä mie lähden enää minnekään. Me on aivan valmis. Mie en luovuta. Vissiin me sitten luovutetaankin. Suunnitelma B! Suunnitelma B! Suunnitelma B! Aukkas paskaa, suunnitelma B! Niin muuten, pitäisikö meilläkin olla suunnitelma B? Arvatenkin. Ala keksimään. Mikä sinusta on suunnitelma B? Kyllä mie kerron sulle heti, kun mie tiiä. Ei tarvikaan kertoa. Se on oksa pois ja vähän runkoakin, kun Massa Jussi soittaa tulisen puhelun. Ei oo muuten turhaa panssaroitu. Sie et lakkaa yllättämästä. Joo, se soitti mulle ja sanoi, että minkä takia te kuseissa. No minähän päätin, että haema teidät pois täältä. Seurattiin hetki tuossa taustalla tilannetta ja loputhan te tiedättäkin. Ja kyllähän minun täytyy myöntää, että kyllähän minäkin olen vähän syypää tähän asiaan. Ne autot, mitkä te toitte mulle, nehän oli Aimon, tämän paikallisen gangsteripomon omia autoja. Se keikka, sehän oli loistojuttu mulle. Meillä on Aimon kanssa ollut pitkän aikaa kränää. Pojat nyt kerää tältä alueelta kaikki nämä aseet pois ja ne räjäytetään muualla tuolla kyseisellä pommilla, mikä tuolla vielä on. Ja jos pojat teillä on niitä aseita, niin antakaa ne mulle, ette te loukkaa itseänne
Ei vainkaan pojat, ettei tuu lisää hankaluuksia. Hei, minun pössyt, mä ihmettelinkin mihin on kadonneet. Ok, se on moro sitten. Menisikö tuo meidän ladaa samalla siinä pommissa? Hei. Pertti, mä oon aina ajateltu, että Ylitornilaiset on hieman outoa sakkia, mutta nyt ne tietää se. Me oltiin melko pihalla vielä kaikesta, mutta samapa tuo. Oltiin hengissä. Poliisi ratsasi Saimon asunnot ja eihän siltä muuta löytynytkään kuin laittomuuksia. Meillä oli vahva tunne, että juttua katsottiin täysin läpi sormia. Alettiin sitten tekemään reissuun lähtöä ja tunnelma oli korkealla, toisin kuin eräällä. Sain muuten 2 rätkää. Ohilia. Ja vielä yhden harakan. Pidä pää kiinni! No niin, moro vielä! Se on semmonen homma, että me lähdetään nyt lomalle. Semmonen asia vielä, että jos yksikään teistä menee kertoon tästä eteenpäin, niin kuin, että miten tää juttu oikeasti meni. Jos joku asia on varma, niin se on varma, että me tullaan Ranen kanssa varmasti käymään. Silloin alkaa läski vaihtaa väriä. Elikkä hyvin lyhyesti sanottuna, niin tästä ei sitten puhuta. Muistatte varmaan ne pari dotsaa, mikä jäi Aimon jengiltä vähän niinku heitteille sinne. Aja sitten rauhassa, että ei Reekku kuse sinun penkkiä pilalle. Aja varmasti. Kusiko se? Ota kato. Ei! Otetaan uudestaan, tää on liian siistiä. Joo.